paketti, koska ulkona sataa, niin siellä ei ole mitään kivaa tekemistä. Tämmönen, jossa lukee blää blää blää, no ei sille oikeasti lue, mutta joo, siinä lukee jotain, ihan jotain. Ja nyt mä avaan sitten paketin. Tää on joku karkkijuttu. Mä oon kattonut YouTubesta tämmösiä videoita, oliko se muiksi kieliksi. Täällä on tämmönen harukka, pikku harukka. Ja nää on niinku, täällä on niinku, pitäisikö tänne laittaa vettä vai ei? Mä en tiedä. Tänne ehkä pitää laittaa vettä. Nää pitää ekaksi näköjään ottaa irti. Tässä on tämmönen pingviinin jalka. Ja tässä on se pingviinin vartalo. Tämmönen. Ja tässä on sen naama, joka tulee sitten tähän. Ja tässä on joku. Ja tässä on varmaan delfiini. Miten se katsotaan? Tai joku. Mä en ole edes ihan varma, mikä tää on. Sitten tää on joku puikko, jolla tehdään, kohta mä katon mitä sillä tehdään. Ja tässä on haarukka, jolla tasoitetaan. Varmaan sekoitetaan. Ja mä hain sakset ja vähän vettä. Ja tää on semmonen juttu, että kun tää ottaa tästä vettä, puristaa ja piu. Mutta meillä on tämmösiä pusseja. Ja ne laitetaan tonne. Ja nyt tää pitää niinku leikata. No vähän pelottaa, että jos tää... Tää taisi olla semmonen sekoitusjuttu. Ei, tasoitusjuttu. Varmaan. Tai mä en ole ihan varma, miten tää sitten laitetaan. Noin. Ja sitten laitetaan nämä värit. Tässä on sininen. Koska tässä on tää sininen. Tai joku väri. Sitten tässä on tätä vettä, jos te näette, niin sitten se kaadetaan se veteen. Vielä likoo siihen. Tuoksuu te joutut. Noin, siinä on sinistä. Pitääkö tämä kaikki laittaa? Ei jäänyt. Sitten pitää tää punainen tai pinkki. Tummapunainen, lohenpunainen tai mikä ikinä onkaan. Leikataan tämmöinen. Ja kaadetaan tää. Kaadetaan se tuohon kolmosen kohtaan. Se on se tuon pikki hussa meni vähän tuohon. Ei nyt haittaa varmaan kauheasti. Siinäkin on jotain tämmöstä vettä. Tämmöstä vettä, aika hyvä tämmöstä vettä. Se tää keltainen laitetaan tänne. Sori mun kädet peittää tän. No tässä olisi niin keltainen. Niin tässä taitaa olla niin, että tässä voidaan sekoittaa näitä värejä. Elikkä punainen. Näin. Ja oliko se sininen? Joo. Ja sininen, niin sitten tämmöstä tulee violettia, mutta se on aika vähän tuota punaista, joten mä laitan siihen vähän tuota lisää. Tulee nainen.
Sitä on vaikea ottaa siitä. Yllättävän vaikea ottaa siitä. No. Sitten pitää tehdä vihreitä. Tuli vähän liikaa keltaista. Nyt tuli vähän liian vähän keltaista. Noin. Tuossa on sitä keltaista. Ja mitä siihen piti laittaa, että tuli vihreitä? No sinistä tietysti. No. Mutta aika vähän, kyllä niitä voi varmaan enemmänkin tehdä. Sitten tuli oranssia, tuli punaisesta. Vai sitä varmaan tarvitseekin olla niin paljon. Noin, punaista ja keltaista. No niin, sit tulee vähän enemmän. Hehe. Mihin tarvittiin vielä keltaista siihen? No sit mä tein vähän tämmöstä vaaleanpinkkiä ja vähän vaaleansinistä. Ja sit mä nyt alan. Tää sanoo, että tää kestää kuivua niinku 30-60 minuuttia. Että se on aika kauan. Mutta nyt... Sekuntia. Vai sekuntia? Mikäs tää on? No, ehkä mä teen jollain muulla. Mä teen varmaan... Milläs mä nyt tekisin? Oottakaa. Ei täällä ole mitään semmoista yksinkertaista muotoa. Mä teen vaikka tää tähän. Noin. Pitäisikö tää laittaa tän päälle? Tämä. Vai pitäisikö se laittaa sitten niinku... myöhemmin? Tai jos mä teen ehkä jonkun muun, hehe. Mä teen varmaan tän. Mikä tää nyt on? Mikä tää oikeesti on? Jossa on vaunu, jossa on pyörät. Oottakaas nyt. Mä en tiedä mikä tää on. Tässä ei sanota mikä tää on. No mä laitan tän pingviinin silti tähän. Näin. Sitten tässä tehdään näitä. No, laitetaanpas tää kokeeksi nyt vähän tähän päälle. Kokeeksi. Jos te osaatte paremmin. Mutta laitetaan violetit silmät. Noin. Pois violetti. Sitten laitetaan keltainen nokka. Sille. Noin. Ja sitten varmaan vaaleansininen. Toi vartalo. Alavartalo. Noin. Ja tummansininen ylävartalo. Noin. Painetaanpas tuonne vähän. No nyt se painui vähän enemmän. Ja laitan pikkaisen vaaleansinistä vielä. Noin. Nyt se kuivuu siinä ainakin. Kuinka kauan se piti kuivua? No joo, se ei onnistunut ehkä kauhean hyvin. Siinä pitäisi olla ehkä ohuempi kerros sitä valkoista ainetta. Ja sinne jäi vielä valkoista ainetta. Otetaan sitä juttu tästä pois. Oi, sieltä tuli sepä, mutta se on vähän... Tuossa puolella. Kyllä se ihan tommonenkin. Voidaanhan me kokeilla tehdä uuskin. No niin, nyt me kokeillaan uudestaan vähän ohuempana kerroksena. Ja mun mielestä on lintu. En tiedä onko se lintu. Mutta mä yritän, että
se on lintu. Siinä on keltainen nokka. Ainakin pieni keltainen nokka. No, poikin painoin sen. Se on jo pohjassa. No, sit mä laitan violetin linnun, koska violetin lintu on aika hieno. Uiu. Sen naama. Sille voisi tulla... Ai niin, mun silmää enää sille tehdä. No ei se haittaa. Mä laitan tuon siniseksi. Mä en tiedä mikä se on, mutta silti. Sitten vähän punaista siihen. Noin. Kai se siinä on hyvä, hehe. Sitten pikku punainen tuohon. Noin. Siinä se on ja kuivuu. Se ei näytä linnulta yhtään. Siinä se sitten lentelee 30-60 sekuntia. Koska luulin aluksi, että se on 30-60 minuuttia, mutta ei se ollut. Hehe. Hehe. Niin, nyt tämä otetaan tästä jännittävin kohta. Se liimautui siihen. Apua. Mutta jos kokeillaan. Se liimautui. Paksumpi osa ei ainakaan liimautunut, toi pingviini. Mutta kyllä sitä voi syödä. No niin, nyt te näette vaan mustaa. Ja mä nyt syön tän. Tää maistuu semmoiselta kirpeältä. Vähän. Ja vähän sokeriselta. Tää maistuu aika hyvältä. Jossain jutuissa tarvittiin mikroa. Mutta tässä näköjään ei. Mutta joo. Mä jään sitten tekemään tänne näitä uusia. Ja mä sanon teille hei hei!